65. 65. Negatia 2. Kieltomuoto 2. Je li prsten skup? Onko tämä sormus kallis? Ne, košta samo 100 €. Ei, se maksaa vain 100 €. Ali ja imam samo 50. Mutta minulla on vain 50. Jesi li već gotov, gotova? Oletteko jo valmis? Ne, još ne. Ei, en vielä. Ali uskoro ću biti gotov, gotova. Mutta olen kohta valmis. Želiš li još juhe? Haluaisitko vielä keittoa? Ne, ne želim više. Ei, en halua enää. Ali još jedan sladoled. Mutta haluaisin vielä jäätelön. Živiš li već dugo ovdje? Oletko asunut kauan täällä? Ne, tek mjesec dana. En, vasta kuukauden. Ali već znam puno ljudi. Mutta tunnen jo paljon ihmisiä. Putuješ li sutra kući? Lähdetkö huomenna kotiin? Ne, tek za vikend. En, vasta viikonloppuna. Ali se vraćam već u nedjelju. Mutta tulen jo sunnuntaina takaisin. Je li tvoja kćerka već odrasla? Onko tyttäresi jo aikuinen? Ne, ona ima tek 17 godina. Ei, hän on vasta 17. Ali već ima dečka. Mutta hänellä on jo poikaystävä.